No niin, otettava pikainen pätkä tuosta, ensimmäinen pätkä tällä Sonyn kameralla. Asetuksia en ole mitenkään muuttanut, että niillä menee mitkä on, että äsken hajin kameran ja nyt kuvaatta. Eli 1.060 60 taisi olla nyt resoluutio. Mullahan on tässä tämä kääsä, että näkyy tämä kaakosjäri. Voi tulla sitten ranteeseen kiinni ja siitä muuten loppuu akku ihan kohta, että katsotaan kuin pitkä. Mutta sitten jos katkii jo, niin katkii jo ja akku ei loppu, niin minä laitan tämän pätkän, niin katsotaan semmonen ensi purasu. Purasu, että miltä se Sony ääni kuulostaa ja näin, että kuvahan on varmaan erilainen vähän kuin GoProssa, mutta uskallan sanoa, että värimaailma on parempi ja tuolla ja audio pitäisi olla suoraan parempi. Mutta mullahan on tähän sitten lisämikki heti valmiina. Koetellaan sitten lisämikin kanssa sitä ja minä tien testiä ilman mikkiä mikin kanssa. GoProtakin voi laittaa siihen, niin nähdään minkälainen ero siinä on siihen. Esimerkiksi sinne äänimaailmassa suoraan jo, että vaan minä tässä kerkiä, niin katsellaan näitä vehkeitä tarkemmin. Nyt menee tosiaan ihan paketista tullut, niin suoraan niillä asetuksilla. Ja vielähän tuo näyttää akku rullova. Mulla on tämä kaakosjäri tässä, niin tämä on hyvä sitten ranteessa. Tästä minä näen koko ajan kuvaa, mitä se kuvoo. Ja tästä pystyy niinku lopettamaan ja aloittamaan nauhoituksen ja näin. Tämä on ihan kätevä. Kätevä, kun siinä kamerassa ei ole sitä näyttö, niin tästä näkyy sitten mitä tapahtuu ja missä. Näin nikkästi. Mutta ei tässä tämmönen. Laitetaan tuosta ensi tunnilla, kun minä katkaisen nauhoituksen nyt ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja lisää sitten myöhemmin kamerasta. Ei muuta kuin näkemiin.